Mä olen Johannes ja toimin vuokraamon edustajana Etelä-Suomen alueella. Mun tärkein tehtävä on varmistaa, että nykyisillä ja uusilla asiakkailla on käytössä tarvittava kalusto soittamalla ja käymällä työmailla ja pitämällä muutenkin yhteyttä. Vuokraamon edustajat ovat asiakassuhteittemme kulmakivi. He varmistavat sen, että asiakkaat saavat tarvitsevansa juuri oikeaan aikaan. Parasta tässä työssä on, että pääsee tapaamaan ihmisiä, löytämään heille erilaisia ratkaisuja ja jokainen päivä on erilainen. Mun tyypillinen työpäivä alkaa aikaisin 7:00. Asiakkaat on yhteydessä. Sitten käyn työmaakäyntejä asiakkaiden luona katsomassa työmaata. Iltapäivällä konttorilla usein suunnittelen seuraavan päivän tapaamisia ja vastaan tarjouspyyntöihin. Sellainen ihminen, joka on aktiivinen, pystyy toimimaan aika itsenäisesti, etsii koko ajan aktiivisesti myös uusia asiakkaita ja on hyvin tavoitettavissa nykyisille asiakkaille. Sellainen pärjää hyvin vuokraamon edustajana.